tuo ylempi ja mun pikkuveli on toi alempi. Elikkä tässä tää ylempi, niin tuosta tähän jääkaapin päälle sitten hypätään tuohon. Ja sitten samalla kun hyppätään menette kyykkyyn. Sitten nyt tänne seisotte. Sitten hyppäätte tuosta tuohon. Joka on täällä. Täällä on hyvät näkymät. Oikein tonne. Sitten tästä hyppäätte tähän. Pikkuveli on kuiskapee tuolla. Ja no tää on aika huono klipsi. Sitten jos täällä halutaan olla katolla, niin ei kannata tippaa tonne, jos ei halua. Koska sieltä ei pääse mätään. Ja sitten tässä, mä oon ikinä vielä yrittänyt tätä, mutta se, tai mun pikkuveli sanoi, että hän joku videon. Ja tästä hyppää ja no ei onnistunut. No, me laitetaan nyt vaikka heti perään yksi quickscope montake. Se määrällä liivaa ja se alkaa kohta. Mä valitan tuo Shiphen sitten tässä Free for All. Noin ja. Tosta se lähtee liikkeelle. Elikkä mä oon taas tuo ylempi, pikkuveli on tuo alempi. Välillä saatetaan yrittää jotakin trickshotteja. Ja pitkään oikein vetänyt. Ja mun pikkuveli sai First Loadin. Meillä pitää olla parhaimpia, mutta se on mahdollisia kuitenkin. Ei jakseta katsonta. Yritetään paskaa, en kyllä tee yhtään mitään. Jos nyt tulee vaan. Ei ole mitään vaan parasta. Mitään tehdä. No. Siinä on 2-2. Nyt määritetään trickshottia tässä. Se onnistuu. No, jos tulee hienoja. Saattaa se mennä. Mun pikkuveli vesi, jos on lähdin nousta. Aika lähellä, mutta ei voi mitään. Ja taas mä feilasin tuon granaatin kanssa. Tos hyvä räkskope. Ja jos tulee hienoa, niin siis edelleen katsotaan ne. Tuossa oli joku muukin
käy. Elikkä pistäkää kommenttia mihin videolle haluatte, jos tulee jotain paskaa. Jaa, täällä oli pelihuone. Joo. Tää pelihuone. Hui. Tää on todella vaarallinen täällä. Joo. Tuonne tuttu käydä nyt, jos on vähän. Tää on pois.